Morjens! Gymkata on vuoden 1985 elokuva, jonka ohjasi Robert Close ja tuotti semmonen äijä kuin Fred Weintraub, eli samat kaverit, jotka teki Enter the Dragonin tai tuotti ja ohjas. Ja tässä filmissä tää sama porukka yritti sit vähän samankaltaista läpimurtoa kuin Enter the Dragonilla, ja sama studiokin tän takana oli, eli Warner Bros. Elikkä tässä otettiin tämmönen urheilija, joka joutuu sitten suorittamaan tämmöistä tehtävää. Ja tässä tapauksessa tämä urheilija oli tämmönen äijä kuin Kurt Thomas, joka on voimistelija. Niin hänestä yritettiin leipoa sitten uuden ajan tämmöistä action-tähteä. Ja siis mun täytyy sanoa, että on helvetimoinen kalkkuna elokuva, ja tää Kurt Thomas on kyllä niinku todella karismaton näyttelijä. Tässä on juonena se, että Kurt Thomas joutuu Yhdysvaltain puolustusministeriön tai salaisen palvelun pestaamaksi, että hänen täytyy osallistua semmoiseen kisaan sitten semmoisella maassa kuin nimeltä Parmistaan, eli tää on jotenkin strategisesti tärkeä maa, ja se on maan johtaja, tää tämmönen niin eksentrinen diktaattori on luvannut, että se, joka voittaa tämän martial arts kisan siellä, niin saa pyytää sitten mitä tahansa häneltä, ja CIA haluaa, että Kurt Thomas kun voittaa sen kisan, niin hän pyytää, että saako Yhdysvallat sijoittaa strategisia ydinaseita tämän Parmistanin maaperälle. Se on niinku se filmin juoni. Ja siis tää on kummallisin martial arts kisa, että siis porukka lähtee juoksentelemaan mettää ja ympäri maita ja mantuja ja kohtaa kaikennäköisiä erilaisia haasteita. Karate-tappeluita tulee ja sitten semmonen hullujen kylä, missä tää Kurt Thomas joutuu kamppailemaan. Hulluja vastaan kyllä. Hyvin kyseenalainen juoni kyllä ja helvetin hauska elokuva. Ja siis tätä elokuvaa ei ole mun tietääkseni vielä Blu-raylle, ja siis se on hirveä sääli, koska niinku tää ansaitsee tulla niinku enemmän niinku ihmisten tuntemaksi elokuvaksi kyllä tää Gymkata. Elikkä tässä jaksossa siis puhutaan ulkomaisista harvinaisista DVDistä, josta ei ainakaan minun tietääkseni ole Blu-ray-julkaisua kyllä. Eli tervetuloa showhun, ja seuraavana meillä onkin Joe D'Amaton 2020 Texas Gladiators Pirulauta soikoon. Tämähän on kova elokuva. Tää on ydintuhon jälkeinen elokuva, ja tässä näyttelee Al Cliver ja Sabriani Siani ja Harrison Muller. Hyvin tyypillinen post-apokalyptinen holocaust-elokuva sitten tässä, ja paljon brutaalia tappoja tässä oli kyllä, ja hyvin halpis meininkiä. Se on kyllä kumma, että tästä ei ole tullut niinku Blu-rayta vielä, koska niinku meillä on kuitenkin Endgame, joka se on niinku tämän sisarelokuva kyllä, ihan selvästi. Se on myös Joe D'Amato ja samoja näyttelijöitä näyttelee tässä siinä filmissä. Ja sitten tää on kuitenkin aika tunnetun ohjaajan luomus, joten en tiedä miksei tästä vielä tällä hetkellä ole julkaisua. Tässä lukee, että Limitiere Uncut Edition, mikä on täyttä hevon paskaa. Siis tää oli ihan sikana leikattu tää DVD, minkä joskus tilasin isolla rahalla Amazon Saksasta. Se oli lähes yhtä paljon leikattu kuin tämä suomalainen Nordic Videon Texas V2000-kasetti. Ehkä vähän eri kohdista kyllä. Ihan täyttä kusetusta tää Limited Undersnitt-versio kyllä, Uncut Edition. Mutta jos leikkaamatonta haluaa, niin täytyy lähteä Kreikkaan, koska siellä löytyy ainoa oikea leikkaamaton versio. No on se varmaan muissakin maissa julkaistu, mutta tämä löytyy meikäläisen hyllystä. Ja tää on jotenkin aina ollut kummallinen mysteeri, että minkä takia tässä on hattu päässä näissä kansivariaatioissa, mutta jostain syystä tässä kotimaisessa versiossa tällä meidän sankarilla ei ole hattua päässä. Miten tämmönen edes tapahtuu? Siis aikana ennen Photoshopia, miten se on edes tehty? Ja miksi? Minkä takia sulla ei voisi olla miksi sulla pitää olla erilainen versio, missä ei ole hattua päässä? Siis tää on täysin käsittämätön asia mulle vielä tänäkin päivänä kyllä. Ja sitten hei, tämmönen sarja, mitä unohdin käydä läpi harvinaisten kotimaisten DVDissä. Eli nämä on Nordic-versioita kaikki, mutta mun mielestä sarja, mikä ansaitsee läpikäynnin, koska tässä on hyviä tämmöisiä vanhempia kauhu- ja kulttielokuvia julkaistu. Nämä on tämmönen Classics in Color-sarja. Nämä on tämmöisiä kummallisia pieniä levittäjiä sitten, että näitä voi aina löytyä ihan uusia julkaisuja, vaikka mitä. Mutta hei, mulla on tässä Carnival of Souls, eli Herk Harvey, joka tää oli ohjannut. Erittäin tunnelmallinen kauhuklassikko kyllä, tää kannattaa ilman muuta katsoa, siis tosi hyytävä elokuva kyllä. Kaikin puolin, siis tämmönen kummituselokuvan edelläkävijä ja siis mun mielestä aikaansa edellä kyllä.
Sitten tietysti klassikko, mun tietääkseni ainoa kerta kun tämä alkuperäinen versio on julkaistu Suomessa sitten, sehän on se Futuren paskahousuversio, niin siinähän on leikattu niitä typeriä uusia kohtauksia sisään. Mutta tämä on se alkuperäinen versio, eli George A. Romeron Night of the Living Dead, kyllä, mutta tämä on se väritetty versio, niin muistaakseni näissä oli mahdollisuus kyllä katsoa niin mustavalkoisenakin se versio, alkuperäisenä versio. Siis nämä on siis kaikki väritettyjä versioita tässä. Ja sitten toisenlainen klassikko, eli Vincent Pricein tähdittämä, ja mun tietääkseni ainoa tämän ohjaajan filmi, mitä on Suomessa julkaistu DVD:llä ainakin, siis tämä William Castlein elokuva. Ja tämä on siis ehkä se tunnetuin elokuva, House on Haunted Hill, ja jälleen kerran tässäkin on tämä 70-luvulla väritetty versio sitten ja mahdollisuus katsella mustavalkoisena. Ja löytyy tietysti suomitekstit näin. Ja sitten on Little Shop of Horrors, kyllä Roger Cormanin kulma. Oliko tämä viikonlopussa kuvaama elokuva, että se löi vetoa, että vittu, joku oli sanonut, että vittu sä et pysty mitenkään tekemään viikonlopussa elokuvaa ja sitten se Roger Corman oli, jaa en vai, hold my beer. Ja todellakin lopputulos oli Little Shop of Horrors. Hauska pikku kauhukomedia kyllä, mistä on se remakekin sitten. Ja Jack Nicholsonin ihan ensimmäisiä roolisuorituksia. Tässä sitten se äijä, joka menee hammaslääkärille sitten. Tää kannattaa katsoa pelkästään sen takia sitten. Sitten tietysti klassikkojen klassikko. Ed Wood Juniorin elokuva. Plan 9 from Outer Space. Tietääkseni ainoa kotivideolla oleva suomeksi tekstitetty versio. Joskin viimeis kun näin tämän, niin näin sen elokuvateatterin Niagaran kankaalta. Se oli pienessä teatterilevityksessä ja siinä oli suomenkieliset tekstitkin siinä sitten. Että en tiedä mistä se printti tuli, mutta tässä on tosiaan varmaan ainoa versio sitten siinä, missä on tosiaan suomenkieliset tekstit. Ja elokuvahan ei tietenkään kauheasti esittelyä kaipaa. Sitten tässä on vielä harvinaisempaa elokuvaa, tai siis ainakin vanhempaa elokuvaa. Things to Come, H.G. Wellsin tieteiskirjaan perustuva filmi. Ja jos en nyt väärin muista, niin tää oli 1936, että nyt ollaan ihan niinku science fictionin siellä ihan niinku esiasteella tässä, kun tätä elokuvaa lähtee katsomaan. Mun mielestä hienosti tehtyjä juttuja, siis sellainen vähän niinku otettu ehkä mallia tuosta Fritz Langin Metropoliksesta, että siis tehosteiden takia tää kannattaa jo katsoa. Kauheasti en pysty muuta kertoon tästä elokuvasta, koska en suoraan sanottua muista, mutta tämmönenkin on Suomessa julkaistu sitten. Sitten tämmönenkin kummallisuus, 35 vuoden elokuva She, eli tää on kans vähän tämmönen fantasia-elokuvatyylinen From the Creators of King Kong, että mentiinkö tässä johonkin laaksoon, missä sitten on kaiken näköistä alkuasukasta ja kummallista yhteiskuntaa, jotain semmoista oli tässä. Jälleen kerran vähän hatarat muistikuvat, mutta niin kun, siis ihan taatusti ainoa suomenkielinen julkaisu tästä muinaisesta elokuvasta sitten kyllä. Sitten siirrytään takaisin ulkomaihin ja juman kautta nyt on helvetin hauska leffa Operation Take No Prisoners ja tän ohjasi semmonen äijä kuin Tom Shaw ja sillä on tasan yksi ohjauskrediitti kontollaan ja se oli se viestivihollinen. Viesti vihollisille The Messenger. Se on ihan vitun paska elokuva. Ja kun mä katsoin sen suomalaista VHSltä, niin mä ajattelin, että saatana, se on tehnyt toisenkin elokuvan, mun pakko tilata tää. Ja tilasin viimeisen kappaleen Amazonista. Nämä aivan muinaisia DVDtä. Tässä lukee copyright 98. Eli tää on jumalauta, nyt tätä nauhoitetaan se 25 vuotta vanha DVD, että tää on tosi onneton tekele teknisesti, mutta tää oli ihan saatana hauska elokuva, siis niin huonosti tehty elokuva, eli tässä tämmönen äijä kidnappaa perheen ja sitten ne pakenee CIA:tä johonkin metsiin ja alkaa sitten hirveä tämmönen vähän niinku First Blood-tyylinen selviämiskamppailu sitten ja olis tässä se kohtaus, kun se menetti vaimonsa ja sitten heti pari kohtausta myöhemmin se oli heti panemassa toista muijaa. Se saattoi olla ehkä siinä viesti vihollisillekin, niin jotain tämmöistä, siis saman tyylistä meininkiä on tää kyllä täynnä tämä elokuva. Ja siis tää on niin hieno nähdä joskus tämä elokuva sillä lailla, että Vinegar Syndrome teki sitten double feature, missä olisi tää Messenger ja Operation Take No Prisoners. Sitä odotellessa. Sitten elokuva, jonka on varmasti esitellyt myös tuossa videodietissä, mutta ei tätä voi liikaa esitellä. Frankenstein meets the Space Monster. Tästä ei todellakaan ole Blu-rayta, ainakaan mun tietääkseni. Ja tää on ihan
mahtava tämmönen 60-luvun camp-klassikko. Tässä on astronautti, jonka nimi on Frank, ja kun se lähetetään avaruuteen, niin se saa säteilyä vitusti, ja sitten tipahtaa se avaruusalus maahan, ja sitten ne NASAn tiedemiehet on, että he could turn into Frankenstein. Ja siinä sitten alkaa tämmönen science fiction spektaakkeli sitten, että tässä Puerto Ricossa se ottaa yhteen tämän Space Monsterinkin kanssa. Mä en kyllä muista, miten helvetistä tämä Space Monster tähän liittyy, mutta se voi ihan hyvin, että tässä ei se ollut Space Monsteria, mutta kuka niitä laskee. Mutta ilman muuta tämmönen vanhempaa science fiction kalkkunaa, mikä todellakin kaipaa sitten DVD, Blu-ray julkaisua sitten. Ja sitten, ai saatana, pidot sen kun paranee, voi perskale. Substancen julkaisema elokuva Killing of Satan, eli tämmönen Filippiinilän filmi, jos oikein muista. 2006 vuoden DVD, ja tässähän oli varsin päräyttävä juoni, että toi joku äijä, niin se joutui riitaan saatanan kanssa sitten. Ja mä en tiedä, sitä ammuttiin päähän ja sitten se jotenkin tajottiin niin, että se luoti siirtyi toisen ihmisen päähän. Jotain tämmöistä kummallista. Mutta idea on tässä se, että tää saatana, mikä on just tämmönen lastenkirja esimerkki saatanasta. Eli semmonen käkättävä tyyppi, millä on punainen viitta ja semmonen saparohäntä ja sitten niinku tämmönen, mikä tää tämmönen tridentti, siis tämmönen, no miksi se sanoo, siis talikon näköinen semmonen pistin, niin se on just ja sarvet tietenkin. Se hohottaa siinä ja sitten tää sankari menee helvettiin ja se, Satan, come out! You're yellow! Come out and fight! Ja kyllä ne tappelee sitten, siis tää on todellinen titaanien taisto ja ehdottomasti tämä todellakin kaipaisi kipeästi kyllä teräväpiirtopäivitystä. Tää voisi just olla semmonen leffa, mikä joku Mondo Macabro voisi kyllä julkaista kyllä. Ja please, julkaiskaa Mondo Macabro tai kuka tahansa muu. Pistäkää tää herkkupallero takaisin teräväpiirtoon sitten, tai ekaa kertaa teräväpiirtoon, mutta takaisin ihmisten ilmoille kyllä. Sitten jälleen kerran elokuvista aikaisemmin puhuinkin, mutta tää ansaitsee toisen maininnan, koska siis herra jumala, Samuel L. Jackson, eli Emilio Estevez ja no aika vähän tunnettu elokuva, mutta National Lampoon's Loaded Weapon 1, eli tää on vähän niinku mies ja alaston ase elokuva, mutta tän esikuvana on ollut sitten noin Lethal Weaponit, eli Emilio Estevez näyttelee vähän niin kuin Mel Gibson tyylistä äijää siinä, joka saa sitten partnerin Samuel L. Jackson ja sitten kaikkea hassua tapahtuu. Että tässä on just tämmöistä screwball-huumoria että ne näyttää kuvaa muijasta. Että onko sä nähnyt tätä muijaa sitten? Is that her? No, that's her picture. Niin just semmoista, sen tyylistä huumoria, mistä minä tykkään. Ja se on vaikea laji, se on helvetin vaikea laji, mutta mun mielestä tää elokuva onnistuu aika hyvin kyllä tässä lajissa, ja tän ohjasi Gene Quintana, ja ihmettelen kyllä, että miksei joku pienempi labeli ole vaikka tuonut tätä vielä, koska niin vähän veikkaan, että tää saattaisi hyvin myydä, koska nämä on aika harvinaisia nämä DVD-julkaisut siitä sitten. Tää on julkaistu mun mielestä ainoastaan tää jenkkiversio, mikä mulla on tässä kädessä, missä on snapperi, kotelo, niin sen lisäksi taitaa olla vaan toi englanti-julkaisu. Jos on jotain muutakin, niin kerro ihmeessä, jos tiedät. Sitten siirrytään Turkkiin. Turkkilaisia namuja, ui. Tästähän puhuttiin Jeren kanssa tuossa Rambo-illassa sitten, tai Rambo-lähetyksessä sen yhteydessä. Eli me katsottiin Rambot kaikki ja sen lisäksi katsottiin pari turkkilaista Ramboa. Ja Rampakin oli toinen niistä, tai oikeastaan pitäisi sanoa Korkusuz. Eli tää noudattelee aika lailla yksi yhteen Rambo-elokuvan juonta, paitsi että lisää sinne kaikkea crazyä, esimerkiksi Singon panoksia, mikä löytyy vaan tosta noin niin kuin tynnyrin takaa ja tällä. Ja siis se loppukähö on tässä ilman muuta paras. Mutta tää on ehkä vähän pitkäpiimäinen näin, ja tää on siinä mielessä huono tää Dark Mazein DVD-julkaisu sitten, että tämähän on muuttanut sen Jerry Goldsmithin musiikki. Tähän on niin päälle pistetty toista musiikkia. Ja siis se ei tee hyvää tämän elokuvan katselukokemukselle, koska nimenomaan se häikäilemätön kusetusmentaliteetti, mikä näissä on, niin se on ne, mikä tekee näistä helvetin hauskoja kyllä. Eli toisin sanoen, että tämä pitäisi nähdä alkuperäisenä, se missä on Jerry Goldsmithin ripotut musiikit siinä mukana, mutta en pidättelisi hengitystä kyllä sen suhteen, että sen verran marginaalinen elokuva kyllä tämä Korkutsuz on. Ja sitten turkkilainen Death Wish, tai pitäisi sanoa Shelat, The Executioner.
Tää taitaa YouTubesta löytyä tän traileri, se on helvetin hauska, se kannattaa katsoa. Se chillat, se missä se juontaja selittää. Eli tässä on aika lailla taas yksi yhteen, niin kun mennään Death Wishin juonella. Paitsi että tähän lisätään sitten vähän pikanttia turkkilaista lisämaustetta, eli käsittämätöntä tarinan kuljetusta ja siis niin kuin typeriä tehosteita. Esimerkiksi se kohtaus, missä äijä lentää ikkunasta, niin se on aika selvästi nukke kyllä, että tää on hyvä elokuva kyllä. Mulla on joku tämmönen Ultra Limited of 500 Copies Numbered Edition, tämmönen Honor Films julkaisu. Ja mulla näyttää olevan numerona 427/500, että olen ilmeisesti onnekas, kun omistan tämän sitten kyllä. Sitten on turkkilainen Spider-Man, tai oikeastaan Three Dev Adam, elikkä oliks tää Killing Istanbul-kota? Vai oliks tää oikeesti tää Three Dev Adam, mikä on mulla sitten myös VHS:llä 3 teräsmiestä? Varmaankin oli. Eiks mulla muuten ollut sitä Killing Istanbul? En mä muista. No kuitenkin helvetin paska elokuva. Mä oon oikeesti kattonut tän, siis joskus silloin 1 000 000 vuotta sitten silloin VHS. Mä en oikeastaan muista, että mistä mä tämmösen DVDn on saanut sitten. Mutta niin ei se kyllä laatua parantanut tässä, mutta kyllä nämä turkkilaiset elokuvat, nämä on vaan semmosia, että niinku, näissä on oma tänne niinku, erittäin avuton tunnelmaansa kyllä, että niinku, perkele sentään siis. Three Dev Adam, voi saakeli soika. Sitten loppuherkuksi tässä tarjoilen teille Lou Ferrigno ja Reb Brownia elokuvassa Cage. Elikkä suomeksi Häkki, tää julkaistiin Showtime-videolla leikattuna, helvetisti leikattuna. Mutta sitten tää Jenkki DVD, mun tietääkseni on vielä ainoa DVD-julkaisu tästä elokuvasta. Tää on tosi sääli, nimittäin tää on helvetin hauska elokuva. Tiedätte Lou Ferrignon ja tiedätte Reb Brownin ja tiedätte niin kun nämä 2 pölkkypäätä pistää päänsä yhteen, niin siitä ei voi olla mitään muuta lopputulosta kuin siis ihan käsittämätön sekasotku. Eli Lou Ferrigno ja Reb Brown on Vietnamissa ja Lou Ferrigno saa kuulan kallonsa ja sitten siitä tulee vammainen. No siinä ei sinänsä mitään hauskaa, mutta siitä tulee semmonen vajaa-älyinen, kun sulla luoti pääsee, ja sitten tästä tulee vähän niinku Rain Man-tyylinen. Tää on Rain Man kohtaa Bloodsportia. Sitten sen paras kaveri Reb Browni sitten joutuu vähän niinku sen huoltajaksi, mutta sitten mafiosat tajuaa, että Reb Brown on vitun kova, siis toi Lou Ferrigno on vitun kova tappelee, ja sitä pystyy helposti höynäyttää, koska hänellä on se vaurio päässä, niin ne kidnappaa Lou Ferrigno ja pistää sen sitten häkkitappeluihin ja sit Reb Brown ottaa aseet mukaan ja lähtee etsiä, että missä vittu se mun kaveri on ja menee räjäyttää baariin ja kaikkea. Ja kunnes lopulta sitten ne kohtaa kehässä ja sitten se hei it's me, hakkaa toisia ja malauta, siinä on hieno. Helvetin hauskaa tosiaan kalkkuuna toimintaa kyllä. Ja siis ilman muuta tää olisi semmonen, mikä jonkun pitäisi todellakin tarttua, jonkun levittäjä. Hei, haloo vitu, Vinegar Syndrome, siis tää olisi ihan omiaan heidän katalogiin kyllä. Tai joku muu pienempi leipeli sitten kyllä. Koska tästähän on myös 2 sitten, mikä tässä on mulla itse asiassa suomalainen DVD sitten tästä 2. Ja jos oikein muistan, tässä vähän sama meininki jatkuu, että 1 pahis palaa, että jotenkin se selvisi siitä, kun helikopteri räjähti. Vai se, no, nämä menee sekaisin vähän mun päästä, mutta sama meininki jatkuu tosiaan, on taas laittomia katutappeluita ja Reb Brown ja Lou Ferrigno molemmat palaavat sitten areenaan ja tällä. Tässä olisi niin sikakova double feature kyllä jollekin huippulevittäjälle sitten, jos ne vaan viittis tarttua siihen kyllä. Hei, tässä oli tämänkertaiset. Mitä olitte mieltä? Oletteko samaa mieltä? Onko joku, mikä ei teidän mielestä kuulu tähän listaan? Ja mikä sinun suosikkisi näistä kaikista, mitä esittelin, olisi ehdottomasti semmonen, minkä olisi tultava sitten Blu-raylle? Heitä mulle kommentti tuohon alakertaan sitten ruudun alas ja paina tykkää, jos tykkäät harvinaisesti ulkomaista DVDistä, nimittäin lisää herkkua on todellakin tulossa. Tässä ei ole kaikki, mutta tässä oli sen verran, mitä katsoin tuolta hyllystä tohon, että mulla on vielä 1,5 hyllyä siihen pistämättä vielä, että katsotaan sitä, mitä ihmeellisiä kummallisuuksia sieltä löytyy. Mutta kiitän sinua, että jaksoit katsoa tähän asti ja nyt toivotan sinulle oikein hyvää päivän jatkoa. Ja katso sitten tästä seuraava video sitten, että löytyisikö siitä sitten vähän jotain harvinaisempaa herkkua tai jotain muuta. Vittu, Reb Brown. Ja.